Moikka! Tää video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Myheritaken kanssa. Mä halusin tällä videolla yllättää rakkaan poikaystäväni Juuson ja mä tilasin sille yllätyksenä DNAn testauspaketin. Osasitko odottaa? En osannut odottaa ja kysyin vaan, että mikäköhän tämmönen paketti on ja sitten mulle asetettiin puikko suuhun ja sanottiin, että pyörittele vaan sitä siinä. Myheritake on siis palvelu, mistä sä voit tilata oman DNA-pakkauksen ja selvittää etnisyytesi. Sä voit rakentaa oman sukupuun, löytää uusia sukulaisia sun DNA-tuloksen perusteella ja sieltä sukupuupalvelusta ja tutkia sun sukua. Mennään siihen hetkeen, kun Juuso tekee DNA-testin. Mulla on sulla yllätys. Haluatko yllätyksen? No en tiedä, haluanko, mutta näytän nyt ihmeestä. Tää on joku vitsi taas. Joo! Hän ei osannut odottaa lahjaa. Tää testin tekeminen on todella nopeaa ja helppoa. Tuossa testissä tulee tämmönen vanupuikko, millä sä pyyhit toista poskeen noin 30 sekuntia. Sitten se vanupuikko katkaistaan semmoiseen näyteputkeen. Ja ihan sama homma toistetaan toiselle poskelle. Poskea pyyhitään 30 sekuntia ja sitten se vanupuikon pää katkaistaan toiseen näyteputkiloon. Nämä näyteputkilot pakataan muovipussiin ja sitten pehmustettuun kirjekuoreen ja ihan kaikki tulee paketissa mukana. Ja sitten ei mitään muuta kuin tämän kanssa postiin ja testi on tehty. Nyt testitulokset ovat siis tulleet ja me selvitetään Juuson etnisyys. Olet sä valmis? Oon mä valmis. Saas mä kertoa oman veikkaukseni? Hei joo! Mun oma veikkaus on, että mun suku on Ruotsista alkuja, koska mun sukunimi on ruotsikielinen. Ja sitten mä luulen, että... Ja koska sä oot Länsi-Suomesta kotoisin. Ja mä luulen, että meidän suku on tullut Suomeen joskus 1800-luvulla. Okei. Joo. Mä oon aika satavarma kanssa, että Juusossa on jotain ruotsalaista. Mut saattaahan siellä olla joku... Heissan hapsa. Saattaa siellä olla joku yllätys. Aloitetaanko? Noniin. Juuso, olet 83,9% suomalainen. 100% suomalainen, sussa on vaan 83% Suomea. Pohjois- ja länsi-eurooppalainen 12,8%. Inuit 1,3%. Liberialainen 1,1%. Vai iberialainen? En mä tiedä vaan iberialainen. Mikä toi on? Mikä tommoinen Iberia, en tiedä. Etelä-Aasia. 0,9. Sä oot kansainvälinen. On. Ei sussa niinku yhtään ruotsia. Okei. Ei kun onpa, Sweden. Ei kun Tuolla. Mä oon oikeesti yllättynyt, mä en osannut odottaa tätä. Mut nyt me tiedetään, että meidän lapsessa on myös muuta kuin suomalaista. Sussa on siis Satakuntaa, Pirkanmaalta, Varsinais-Suomea ja sit myös Venäjää. Joo. Okei. Pohjois- ja länsi-eurooppalainen. 12,8%. Ei tossa oo tippaakaan ruotsia. Tuossa Tanskaa, Saksaa, Ranskaa, Itävaltaa, Italiaa. Eli mä suku on sit siellä lähtöisin. No ihme, että sulla on niin erikoinen sukunimi. Okei, toi on siis Espanja ja Okei. Toi on tosi vähän, kyllä 1,1%. Niin, no mut semmonen kumminkin löytyy. Mieti, mä oon pelkästään Suomessa. Inuiitti. Mä oon silleen niinku... Mun suku on sisäsiittoista, mut sulla on tullut jotain... Mut tiiäks, saanko mä heittää teorian? No. Sus on vähän jotain ADHDtä. Niin. Ja sellaiset geenit omaavat ihmiset, niin nehän on semmosia evoluution kannalta, ne on semmosia, että ne on aina uskaltanut mennä uusille asuinseuduille. Ja sen takia se geeni on säilynyt, niin sen takia sus on kaikkea. Voi olla. Ja mä oon tyyli semmoisella Etelä-Aasia. Mä en kyllä ihan, toi on niin vähän toi luku, että... Mut joku semmonen löytyy. Joku sukulainen ehkä siellä sitten, tai joku kaukainen sukulainen. Sitten täältä näkyy DNA-osumat, että onks täällä sattunut jotain sukulaisia, kuka olisi tehnyt testin ja se löytyisi tämän palvelun kautta. Onks tää ihan joku sun sukulainen? Ei oo mitään hajua, mistä hän on. Äiti tai isän serkku? Ton mä tiedän.
Oikeesti. Kokemäeltä. Sen lisäksi, että täältä näkee tämän etnisyysarvion, mikä siis näyttää kartalta, mistä kaikesta sinun DNAsi koostuu, mistä kaikkialta olet kotoisin ja peräisin, niin täältä löytyy tosissaan nämä DNA-osumat, mitä Juuso just selasi, mutta sieltä ei löytynyt mitään yllätyksiä tai... Tai siis ei ainakaan tuttuja löytynyt. Niin, ei mitään yllättävää löytynyt, ei ole mitään likaisia salaisuuksia teillä sulla. Joo, ei oo. Mitkä olisi tullut selville. Sitten täältä löytyy lisäksi tämmönen sukupuuominaisuus. Täällä sä pystyt rakentamaan siis oman sukupuun. Sä pystyt tosissaan lisäämään tänne itsesi ja sitten itsellesi vanhemmat ja sitten vanhempien vanhemmat ja siitä eteenpäin sukulaisia niin pitkään kuin tietää ja löytää täältä palvelusta. Juusolla kukaan sukulainen ei ole tätä sukupuuta tehnyt, joten täältä ei löytynyt mitään uutta tietoa tai muun tekemää sukupuuta. Sitten täällä on tämmönen ominaisuus kuin kuvat. Täällä voisi värittää valokuvia. Jos olisi mustavalkoisia kuvia, siis Juusolla ei ollut kukaan sukulainen tänne lisännyt kuvia, eikä meillä nyt ei ole mitään kuvia, mitä ladata tänne. Mutta sä voisit ladata tänne kuvan jostain sun sukulaisesta ja sit sä pystyisit värittää sen mustavalkoisen kuvan värilliseksi. Mut oikeesti kelaakkui, että me ajatellaan, että ennen maailma on näyttänyt tältä. Mut todellisuudessa se on oikeesti ollut tämmönen. Kyllä. Mut joo, mielipide Juuso sun etnisyydestä. Tuo tuli vähän yllätyksen tuo pohjois- ja länsi-eurooppalaisuus ja sitten 3 muuta etnisyyttä. 3,3%, niin tuli vähän yllätyksen. Että oletus on ollut, että ollaan täysin Ruotsista tullut suku, mutta itse asiassa näyttää olevakin, että ollaan vähän inuitteja. Ja vähän kaikkea muutakin. Mutta on vaan hienoa. Mutta ollaan oltu valmiit selkeästi seikkailemaan. Joo. Suosittelen tekemään, jos haluaa tietää tämmöisiä juttuja. Jos sua kiinnostaa oman DNAn tutkiminen, etnisyyden selvittäminen tai sulla on joku läheinen ihminen, kuten minulla rakas puolisoni, kenelle mä en tiedä mitä mä ostaisin sulle lahjaksi. Tiedän, mutta sun lahjatoiveet on niin kalliita, että mulla ei ole rahaa toteuttaa niitä. Oikeesti mun mielestä keskimääräisesti kaikilla on nykyään, niin aikuisilla ihmisillä on nykyään ihan kaikkea. Me ei niinku tarvita mitään. Ja sit ne on oikeesti ne joululahjatoiveet tai muut lahjatoiveet, ne on sen verran isoja, että ei niitä kukaan tavallinen ihminen toteuta. Joten miksi sä et ostais lahjaksi ystävälle, puolisolle, kaverille, äidille, isälle, ihan kelle vaan, DNA-testipakkauksen. Videon alla on linkki, sitä klikkaamalla sä pääset tilaamaan itsellesi tai sille sun yllätettävälle läheiselle lahjaksi DNA-testipakkauksen. Sä saat ilmaiset postitukset ja sitten pääset 30 päivää ilmaiseksi kokeilemaan tätä sukupuupalvelua, missä sä pystyt rakentamaan oman sukupuun, löytämään sukulaisia, tutkii sun suku ja sun etnisyysarviota. Ja sit jos sä haluat... Seuraava kuukausi puolen hintaa. Juusa! Sit jos sä haluat jatkaa tätä tilausta, niin seuraava kuukausi saat puoleen hintaan. Hyvä. Menkää tuolta linkistä ostelee ihmisillä aineettomia lahjoja läheisille. Ja nyt katsomaan meidän vastauksia kysymyksiin. Sen jälkeen kun on tilattu DNA-pakkaus. Moi! Morjes morjes. Tänään on vuorossa teidän katsojien kauan odottama kysymysvastausvideo. Tänään vastaamme kaikkiin kiperin kysymyksiin, joita olette esittäneet 2,5 vuoden aikana. Mä kysyin IG:stä kysymyksiä ja me vastataan niihin. Suurin osa näistä on kohdannut Juusolle tai sit liittyen meidän parisuhteeseen pääosin. Mutta on täällä vähän kaikkea muutakin. Katsotaan mitä tulee vastaan. No aloitetaanko tämmöisellä yleisellä, että miten teidän perheellä menee tällä hetkellä? No mä sanoisin, että meillä on nyt silleen perustasasta. Että meillä ei ole mitään semmosia megariitoja tai kriisejä tai semmoista. Sulla on! No ei ole. Aika tasasta perus. Juuso käy töissä ja Juusolla on ollut nyt meidän suhteen aikana kaikista siis pisin työsuhde. Joten silleen rahan suhteen on ollut vähiten stressiä, koulun suhteen on ollut eniten stressiä ja lapsi on aloittanut hoidossa, joten on kumminkin ollut kaikesta huolimatta kumminkin eniten aikaa koululle, mitä viimeisen 2 vuoteen. Meillä menee hyvin, joo, perushyvin. Totta kai aina jotain pieniä haasteita, näkemyseroja ja muita voi tulla, mutta sille ihan perushyvin. Kumpi teistä todennäköisemmin saisi ylinopeussakon? Se on minä, joka niitä on kerännyt.
Tälläkin hetkellä on 250 maksettavana maksamatta. Minkä ikäisiä me ollaan ja useampi oli, että minkä ikäinen Juuso on? Mä oon 2001 syntynyt, eli tänä vuonna 22, ensi vuonna 23. Mä oon 99. Mut käytännössä meillä on ikäeroa vuosi ja 3 kuukautta. Et kun mä oon nyt 23, niin Juuso on 22. Mut silleen syntymävuosissa 2 vuotta. Mikä on teidän love language? Eli mikä on kummankin tapa osoittaa rakkautta toiselle? Mun tapa osoittaa rakkautta, ja mä sanon sen sanallisesti, ja sitten mä Ei oo, se on fyysinen. Mulla on ehdottomasti teot silleen, että mua ei niinku vois vähempää kiinnostaa, että kuka halaa mua, mut silleen, että ei mulla voi leipää. Tiedätkö? Joo. Joo, just silloin. Älä koske mun, tee mun ruokaa. Koska toinen pulla uuniin, Juusa? Sitähän ei koskaan tiedä. Pikkunen on nyt mitä 2 ja... Eiku siis vuosi ja 6 kuukautta. Ja mulla on kuukautiset ollut vuosi ja joitakin kuukausia. Vuosi ja 2 kuukautta. En muista ulkoa. Mutta ei ole ehkäisyä. Sen tietää vain joku, me emme tiedä sitä myöskään. Sitten, mitä sä teet työksessä tällä hetkellä? Mä ajan tällä hetkellä jäteautoa porilaisessa jätehuoltoyrityksessä. Kuinka kauan olitte seurustelleet, kun sait tietää, että oot raskaana? Ei voida puhua, että ollaan edes seurusteltu, vaan mulla on kirjaimellisesti tunnettu 5 vuotta. Niin mä olin raskaana. Kuinka käsittelette erimielisyyksiä? Aika yleinen on se, että me varmaan huudetaan toisillemme ensin vähän aikaa ja vedetään kunnon raivarit ja sitten sen jälkeen kun on saanut raivottua, niin sitten sen jälkeen tänään niin pyydellään anteeksi ja sitten kaikki on hyvin. Meillä on siitä kiva silti ollut aina kyllä, että meillä on ne riidet, kun yleensä seuraavia päiviä, että se on ollut yhtenä päivänä. Eikä montaa tuntiakaan. Ei. Vaikka noissa kurajuidin on silleen kirjaimellisesti, me niinku räjähdetään molemmat ja sitten me sammutaan yhtä nopeasti ja sit se on siinä. Ja mä en voi sietää semmoista pitkävihaisuutta tai semmoista, mikä se on, mykkäkoulu. Mun mielestä se on niinku maailman lapsellisinta, mä en vaan pysty siihen. Ja me ollaan molemmat samanlaisia, mikä ehkä aiheuttaa sen, että meidän riidat on niinku semmosia, että se on ehkä meidän suuri haaste, että meidän on pakko opetella kontrolloimaan sitä, että me ei lapsen, tai on pitänyt kontrolloida, että me lapsen niin kuin läsnä ollessa aleta raivoriitelee. Koska meidän riidat on sellaisia, että niistä ei edes uskalla puhua julkisesti ääneen. Äänekkäitä. Joo. Onko teillä jotain uskonnollista taustaa? Jos on, niin millaista? Joo, siis millaiset perheet? Joo, siis mä olen stadiolainen. Mä uskon siihen, että ehkä se ei tarvitse käyttää ja kaikki lapset on Jumalan lahjoja. Ei. Ei me olla. Siis useimmat luulee, että ainakin mä olen stadiolainen. Meillä päin on lessuja ja sit monet aina puhuu lestoista. Mun mielestä ei kumpikaan ole stadiolainen eikä mitään, että ollaan ihan kristittyjä ja kirkossa käydään 2 kertaa vuodessa. Nekin on kristittyjä. Joo. Mut siis... tavallisia evankelis-luterilaisia. Joo. Ollaan. Joo. Ja mulla on kyllä ihan uskova perhe. Juusolle ei ole ollut samanlaista kasvatusta kuin mulla. Joo. Mutta ei me kumpikaan silti semmoisia ole, etteikö kirkossa voisi käydä. Ei, kyllä mä ainakin. Joo, kyllä mä uskon. Onko teillä samanlainen tyyli kasvattaa lasta? On. On. Ei me olla ikin riidelty mihinkään siihen liittyvästi. Ollaan vaan silleen yli keskusteltu ja sit mulla siitäkin on oltu suht samaa mieltä. Turhaan sitä nyt tässä vaiheessa murehti kauheasti, että sen näkee sitten aikana, millainen asiat tulee menee. No kun siis nimenomaan tää on ehkä just se, että me ei niinku ehkä ylipäätänsäkään elämässä niinku osata stressata sillä 5 vuotta etukäteen liian tarkasti asioita. Että me niinku tiedät, että meillä on se niinku päälinja sama ja ehkä 1,5-vuotiaankaan ei ole niin suuria kasvatuksellisia asioita, mitä olisi pitänyt edes niinku miettiä vielä. Me ei ole mitenkään hysteerisiä esim. Lapsen rytmistä. Tai mä uskon siihen, että lapsi ei niinku huomaa, että jos se rytmi vaikka menee joku iltaa puolitoista, kun 0,5 tuntia myöhemmin nukkuu ja toisen iltana 0,5 tuntia aiemmin. Ja joskus siis pienempänä pikkuinen nukahti ihan jatkuvasti yöunilla autoon. Me ollaan annettu maistaa jäätelöä ja hamppareita 1-vuotiaana. Mä en tiedä, onko jotkut siinä esim. Tosi tarkkoja. En mä tiedä, onko. Joo. Niin, me ollaan silleen aika samalla levelillä. Ei meillä ole mitään erimielisyyksiä. Mitä hyviä puolia Juuso tuo minussa esille? Mä ehkä koen, että meissä on semmoinen eroavaisuus, että mä oon semmoinen tosi spontaani ja semmoinen, että mä niinku on hyvä laittaa asioita liikkeelle ja sit Suvi on se, joka vie ne loppuun. Siis joo.
En mä oon niinku semmonen aloitekykyinen ja semmonen, joka halutessaan saa tosi paljon aikaiseksi, mutta sitten taas Suvi on semmonen, joka on ehkä pitkäjänteisempi kuin minä. Siis Juuso kirjaimellisesti kysymättä multa soitti pankkeihin ja sopi meille lainaneuvotteluajan. Ja sit mä olin silleen, okei. Ja sit mä olin se, kuka hoiti ne kaikki vaadittavat dokumentit sinne. Siis on miljoonia asioita, mitä mä en ole saanut aikaiseksi sille liikkeelle, jos Juuso ei olisi niitä saanut liikkeelle. Ja sit mä pystyn vähän niinku hoitaa sen osuuden, mihin sä et kykene. Se ei tuu sut luonnostaan. Kyllä mäkin oon spontaani, mutta Juuso spontaanius on sillä välillä, että se on kerran ilmoittanut mulle, että me asuttiin täällä Ulvilas Satakunnassa ja Juuso ilmoitti, että hei, mä sain duunipaikan Jyväskylästä. Mulla voisi ehkä alkaa maanantaina, eli 3 päivän päästä. Joo. Niin. Sen takia me asuttiin vauvavuosi Keski-Suomessa ja muutettiin, ja sitten me muutettiin takaisin Satakuntaan, koska mun koulu on täällä. Koska Juuso oli vähän spontaani. Mut sit taas toisaalta töitä oli tarjolla ja mikä meitä esti lähtemästä. Niin... Ei mikään estänyt nimenomaan. Joo. Montako lasta Juuso haluaisi? Mun mielipiteeni on, että ehdoton maksimi on 3 ja 2 on hyvä. Mun maksimi on 4, mutta se ei ole mikään sellainen, että pakko olla. Mä uskon, että elämä... Mitä? Siinä kohtaa kun 3 on täynnä, niin nips. Ei. Kyllä. Mene salaa. Miten Juuso kokee isyyden? Mitä Juuso sanoisi muille nuorena isäksi tuleville? Älkää miettikö liikaa sitä, että millain pärjäätte, tai älkää miettikö liikaa sitä, että onks musta tähän, että mä oon sitä mieltä, että kukaan ei ole valmis isä tai äiti tai vanhempi, vaan tähän kasvetaan. Ylipäätänsä ihmisenä kukaan ei ole valmis. Ei ikinä. Yhtään mihinkään ikinä ylipäätänsäkään elämässä. Musta tuntuu, että porukka aina odottaa, että on sitä ja tätä ja tota ja tätä ja pitäisi tietää Ei ikinä. Kaikki meistä on silleen ihan tasapuolisesti yhtä hukassa. Kuinka helppo oli päätös molemmilta, että pidätte pikkusen? Ei sitä edes mietitty silloin. Se ei ollut edes vaihtoehtoa. Se on päivänselvää. Mun mielipide on se, että jos heiluu kulliensa kanssa, täytyy vastuu kantaa. Tämä sensuroimattomana. Joo. Se ei tule kellekään yllätyksenä, että jos housun laskee, niin siitä voi tulla lapsi. Asia olisi eri, jos me oltaisiin tehty kaikkemme sen eteen, että mä en tulisi raskaaksi. Mutta me ei olla silleen, meidän tapa ehkäistä ei ole ollut mitenkään oppikirjojen mukainen ja olemme tiedostaneet sen. Kuinka tasapuolisesti koette jakavanne lastenhoidon? Silloin kun oli ihan pieni, niin sehän meni todella silleen, että Suvi hoisi melkein kaiken ja mä sitten vaan myykailin ja kävin rakentelemaan sautoja, mutta nyt se on ehkä se on tasottunut enemmän. Nyt on kulkenut mun mukana ja ollaan just käyty yhdessä mun kummisedän tykönä tuolla Etelä-Suomessa ja ollaan käyty mummilas Keski-Suomessa. Ja mä oon esim. Joka viikonloppu töissä Juuso silloin pikkusenkaan. Ja pointtihan silloin pikkuvauvanakaan ei ollut se, että kun sä ois halunnut ottaa sitä vastuuta, vaan se oli vaan todella paljon monimutkaisempaa sun ottaa sitä vastuuta, koska se lapsi oli täys imetetty tapaus, kuka söi tissiä 5 tuntia päivässä ja 12 kertaa vuorokaudessa, joten se on vaan meidän molempien mielestä vaan yksinkertaisempaa, että mä hoidan siinä vaiheessa vastuun. Ja nyt se on silleen kyllä täysin 55. Ja tuttipullo ei kelvannut lainkaan eikä me ei jaksettu tapella. En myöskään minä. Tai itse asiassa mä vähiten jaksoin tapella. Miten nopeasti muutitte yhteen ja ootteko kihloissa? No joo. Muutettiin aika pian yhteen, että se oli tammikuun, muistaakseni ehkä joku 20. jotain, kun me ollaan tavattu eka kerran siellä Orituvalla. Ja se oli huhtikuun alussa, kun meillä oli yhteinen kämppä. Mä muistan, mun laskujen mukaan me ollaan nähty 4 kertaa ennen kuin mä oon kirjoittanut yhteisen vuokrasopimuksen, mutta sit siitä on toki... Voi se olla, mulla on ollut kuukauden irtisanomisaika töistä jne, mutta me ollaan nähty 4 kertaa siinä vaiheessa, kun ollaan tehty päätös, että muutetaan. Ja sitä paitsi asuu kämppäkaverikin yhdessä, niin eipä se nyt sinänsä. Miten se on verrannollinen? No, että ihan turhasta ajatella sen kummemmin, että kauanko ne on oltu yhdessä, niin kun voi muuttaa yhteen. Että se on jokaisen ihan oma valinta. Niin onkin, eikä siis... Niin joo, totta kai. Niin on. Ihan sama kummin päin haluaa tehdä. Mikä on ollut vaikeinta suhteen aikana? Mä itse oon kokenut tuon Suvi koulutus ja raskaaksi nyt, että ihan oikeasti kun se on niin kuin, että jos Suvi ei ole koulussa, niin sit se on töissä. Jos se ei ole koulussa tai töissä, niin sit se niin tekee näitä YouTube-videoita. Ja sit jos ei näitä YouTube-videoita tehdä, niin sitten tehdään pakettiautoa. Ja tavallaan Suvilla on aina joku niinku missio, mikä hänen täytyy tehdä, tai aina joku suoritus. Et jos jotain hänestä voisi muuttaa, niin olisi se, että ei olisi ihan niin suorittamista kaikki. Niin, mutta enää ei edes oo. Paljon.
Kyllä mä sanoisin, että impulsiivisuus, koska mä oon itekin, tai se... Koska se, että sä suhteessa teet jonkun päätöksen tai teet jonkun asian, niin se... Vaikka mä tiedän, että oikeesti käytännössä kaikki, mitä sä oot niinku tehnyt, niin sä oot tiennyt pienesti, että se on mulle ok, mutta sä et oo kysynyt, että onko se ok. Kattokaa helpommin saa anteeksi kuluvan. Joten meidän elämäntilanne ei ole missään vaiheessa ollut mun mielestä semmonen niinku tasainen. Että on muutettu vuoden välein, on tullut lapsi, on aloitettu opiskeluit, työpaikat on muuttunut jatkuvasti molemmilla. Ihan jo muutonkin takia. Ja mä koen sen muutoksen raskaaksi. Ja Juuso ei niin raskaaksi. Mikä on parasta toisissanne? Siis Suvissa varmaan parasta on se, että Suvi on semmonen niinku huumorintajuinen ja sit just se, että se ei ole niinku liian vakava ja sit just se, että ymmärtää mua. Vaikka mä oonkin vähän tämmönen meneväinen tapaus, niin Suvi silti on ymmärtänyt ainakin vielä. Joo. Juusos parasta mun mielestä sosiaalisuus. Mun ei tarvii, siis ihan sama mikä sosiaalinen tilanne. Mun mielestä sosiaaliset tilanteet on uuvuttavia, energiaa vieviä ja mä en jaksa niitä silleen keskimääräisesti. Joten se on ihan sama mihin mennään. Jonkun sukulaisen luokse, jonkun puolitutun luokse, johonkin missä on mulle ei supertuttuja ihmisiä. Oikeesti loppupeleissä ketkä on mulle supertuttuja ihmisiä, niin oikeastaan ainoastaan mun oma perhe. Ja kaverit. Niin, ja niitäkin mulla on 2-3. Joo. Niin käytännössä kaikille mihin mennään, niin mä tiedän, että mun ei tarvitse sosiaalisesti kannatella sitä tilannetta yhtään tippaakaan, mun tarvii vaan olla. Ja Juuso kannattelee sitä. Esim. Ristiäisessä, niin sä vaan ohjeet, no niin tänne näin, tulkaa syömään ja nyt sitä tätä ja mä olin vaan. Mikä asia aiheuttaa eniten riitaa parisuhteessanne? Yhteisen ajan jakaminen ja sitten, jos ei se ole, niin sitten raha. Seksi. Se on kirjaimellisesti numero 1. Oikeesti. Mitä henkilökohtaisesti? Se on niinku ehkä maailman yleisin asia, että suhteessa no niin, ei... Tää lopettiin sopivalla hetkellä nauhoituksen edelleen, Juusolla meni just motivoa. Mikä on isoin asia, minkä on oppinut toiselta? Suvilta mä oon oppinut varmaan vähän kärsivällisyyttä semmoista, että ei kaikki tarvitse tapahtua heti. Mä oon sitä mieltä, että sä et ole vieläkään silleen maailman kärsivällisiä. En varmaan olekaan, mutta mä ehkä sitä oppinut. Mitäs sä oot oppinut multa? Mä oon oppinut sen, että jos mulle toimii joku asia, niin mä en voi olettaa, että Juusolle toimii sama asia. Että jos mä niinku kirjoitan vaikka kauppalistan tarkasti tuotteita, mitä tuot, niin mä ite kyllä toisin ne kaikki tuotteet, mutta sä saatat tuoda ihan mitä sattuu ja sit mä tuun vihaseksi ja sit me riidellään. Niin sit mun kannattaa vaan antaa semmoista vapautta, että käy kaupassa, mä annan jonkun yhden spesifin asian, minkä mä todellakin haluaisin, minkä mä haluan kaupasta. Ja sit mä niinku hyväksyn sen, että sä teet omalla tavalla ne kauppaostokset, jos mä teen listan, niin sieltä ei tule ihan kaikkea. Mutta se on hyvä, että se sun oma tapa hoitaa se on hyvä. Ja sit sama vaikka kotitöissä, että mä oon yrittänyt tehdä, mä oon tehnyt Exceliä, mä oon tehnyt paperilappuja, mä oon tehnyt ihan kaikenlaisia. Ja tää on Suvissa ärsyttävin piirre. Mä opiskelen insinööriksi. Suvi tavoittelee ääretöntä tasapuolisuutta ja semmoista, jota ihan käsittämättä. Siis mä en voi käsittää, millä joku voi olla niin paljon tasapuolisuutta. Et mulle toimii se, että joku laittaa mulle niinku listauksen, tai mä itekin teen itselleni, että mä saatan laittaa paperille, että mä hoidan nyt tän ja tän asian. Mut Juuso se vaan epämotivoi ja hän vaan ärsyyntyy ja hänelle ei tule tehtyä sitä kotityötä, jos mä niinku käsken tai alan ns. Aikatauluttamaan. Mutta Juuso sit auttaa omalla tavallaan ja omassa aikataulussaan. Ja et on pitänyt tyytyä siihen, että toinen hoitaa asiat omalla tavallaan. Ja se on ihan yhtä hyvä kuin mä voin vastata tähän. Voinko sä vastata, mikä on sun lempiasia mun ulkonäössä? No siis 20 senttinen. Suvis viettää noin tissitetuja perseet, että ne on niin huippuluokkaa ja sitten toi... Joo, varsinkin imetyksen jälkeen. Joo, siis kyllä. Mikä on toisen ärsyttävä tapa? Se, että Juuso ei osaa laittaa takkinaulakkoon, se menee tasan kenkätelinen päälle. Ja mä oon kirjoittanut ja laittanut Niesarille seinään lapun takin paikka, ei ole kenkätelinen päällä, vaan naulakko, huutomerkki ja yliviivauskynä. Ja se on vieläkin kenkätelinen päällä. Kattokas, kun mulla on tähän perustelu. Se on paljon nopeampi ottaa sitten kenkätelinen päältä, plus että se on paskainen. Miksi mä laittaisin sen puhtaiden vaatteiden sekaan? Miten tuutte toimeen toistenne perheiden kanssa? Siis Anoppihan on mulle niin kuin melkein kuin oma äiti. Siis
minä ja Anoppi ollaan puhuttu varmaan niinku kaikkia sen läpi. Siis meillä ei ole niinku mitään, mitä me oltais puhuttu. Siis silloin kun Juuso ilmoitti mulle, että hei, mulla voisi 2-3 päivän päästä alkaa työt 300 kilometrin päässä. Hän ei ollut edes miettinyt asumiskuvioita, mutta sitten mä soitin mun porukoille, koska kai sulla oli taustaolettamus, että ehkä sinne voi päästä hetkeksi aikaa. Ja Anoppihan majoitti mut oikein mielellä ja majoittais edelleen. Ai sä tiedät sen Joo, kyllä. Mitä eli Juuso on siis asunut mun vanhempien luona 3 kuukautta, 4 kuukautta. 4 kuukautta. Joo, se kertoo ehkä millaisen välin mulla on Anoppi ja appiukko. Ja sitten no sitten milleen satuttaa meidän mun perheen kanssa. Mun mielestä aina kaikille Juuson sukulaisille on ei ahdistavaa mennä. Yleensä mä en vihaa, vaan mä koen sosiaalisesti semmoiseksi vähän kiusaannuttavaksi mennä niin toisen sukulaisten luokse. Ei omien, vaan toisten. Mut Juuson sukulaisten tai niin perheen suhteen ei ole sitä, koska ne on niin puheliaita. Mut sitten, jos mä vietän enemmän kuin 6 tuntia seurassa, missä on Juuson perheenjäseniä, mulla tulee semmonen sosiaalinen, mikä se on, yliannostus. Koska Suvi on vähän erakkoluonne sisäisesti. Mutta loppukaneettina Anoppi on paras. Niin, ei mitään valittamista. Joo, Anoppi on paras. Silleen kukaan ei valitse omia vanhempia, joten miksi valittaisi silleen toisen vanhemmista? Kai joillakin on oikeasti valitettavaa toisen vanhemmista, mutta ei niin. Kyllä meillä ole. Onko Juusolla vielä jotain sanottavaa tai puolusteltavaa? Nyt voit sanoa vielä viimeiset sanat ennen kuin tämä menee edittiin. Ei oo oikein mitään ihmeellistä sanottavaa tai puolusteltavaa, että eikö tässä ollut aika paljon vastauksia ihmisten kysymyksiä. Joo, mitäs vielä? Lähdetäänkö? Ei. Kiitos Myheritakelle, että tämä video mahdollistui ja että mä sain yllättää Juuson. Me ihmees videon alla kuvausboksissa ylimpänä on linkki. Sitä klikkaamalla sä saat tilattua jollekin sun läheiselle, vaikka joululahjaksi tai ihan muuten vaan yllätykseksi lahjaksi DNA-testipakkauksen. Tää on tosi mielenkiintoista. Mun mielestä on ihanaa antaa aineettomia lahjoja, mistä ei jää semmoista konkreettista roinaa kotiin, koska meillä kaikilla on nykypäivänä oikeasti kaikkea. Tää on mun mielestä ihana tapa yllättää toinen.